Pelastuslaki edellyttää, että pelastussuunnitelma on laadittava kaikkiin kiinteistöihin, joissa on vähintään 3 asuinhuoneistoa. Suomen pelastusalan keskusjärjestö SPECin projektipäällikkö Ira Pasi, mitä pelastussuunnitelmalta vaaditaan lakisääteisesti? 4 asiaa. Ensimmäisenä vaarojen tunnistaminen eli riskien arviointi. Toiseksi mietitään, kuinka niitä riskejä voidaan ennaltaehkäistä tai pienentää. Kolmanneksi, kuinka niihin varaudutaan tai kuinka toimitaan tilanteiden sattuessa. Ja neljäntenä ehkä kaikista tärkein, että kuinka asukkaat, kiinteistön käyttäjät perehdytään näihin 3 asiaan, mitä juuri mainitsin. Mistä asioista turvallinen asuminen koostuu? Kotona ja asuinympäristössä sattuu ja tapahtuu kaikenlaista. Ja ensimmäinen asia on se, että vain tunnistettuja vaaroja voidaan hallita. Jos et huomaa, että on liukasta, niin riski, että liukastut, on huomattavasti suurempi. Miten hyvä pelastussuunnitelma laaditaan? Pelastussuunnitelman laadinta on prosessi, jota pitää aina silloin tällöin tarkistella ja silmeillä. Asuinympäristö, maailma ja myös ihmisten toiminta muuttuu, eli sitä kautta suunnitelmaa pitää päivittää. Ja yhdessä tekemällä suunnitelmaa saadaan uusia näkökulmia, ja sitten se on paljon mukavampi tehdäkin suunnitelmaa, kun on kavereita mukana. Millaisin toimenpitein varmistetaan, että taloyhtiön asukkaat osaavat toimia oikein pelastustilanteessa? Toimenpiteet eri vaaratilanteisiin pitää suunnitella ensin huolella. Ja sen jälkeen, kun tiedetään, että miten toimitaan eri vaaratilanteissa, niin se tulee viestiä asukkaille. Ja kyllä suosittelen edelleen sitä yhtä A4 paperia aina silloin tällöin laittamaan postiluukusta sisään. Ja sitten on toki sähköiset ilmoitustaulut, omat kotisivut ja miksei ilmoitustaulu siellä alakerrassakin. Sitten jos on vaan talkoita, kokouksia, niin siellä aina sana pari siitä asiasta. Pelastussuunnitelman laadintaan tarjoaa apua monta palveluntuottajaa. Yksi palveluntuottajista on Safetum. Safetumin toimitusjohtaja Tuomas Jurveliin. Miten syntyy hyvä pelastussuunnitelma? No, hyvä pelastussuunnitelma syntyy yhteistyöllä. Eli kiinteistön pelastussuunnitelman laadintaprosessiin olisi hyvä ottaa tietysti mukaan asukkaita, hallituksen jäseniä, isännöitsijä, huoltoyhtiön edustajia, jotta mahdollisimman hyvä tieto kiinteistön riskeistä ja erityispiirteistä tulisi mukaan tähän laadintaprosessiin. Ja tietysti sitten, kun lähdetään itse siihen laadintaprosessiin, niin tulisi suorittaa kiinteistöön konkreettinen kiinteistökierros, vaarojen ja riskien arviointi, ja lisäksi huomioidaan kiinteistön erityispiirteet, kuten esimerkiksi minkälainen kiinteistö on, minkälaista toimintaa kiinteistössä on, minkälaisessa ympäristössä kiinteistö sijaitsee. Eli nämä tulee huomioida siinä pelastusohjelman laadintaprosessissa, voisiko olla kartoitusvaiheessa. Kartoitusvaiheen jälkeen sitten laaditaan se pelastussuunnitelma varsinaisesti, mutta kun mennään käytäntöön, niin Suomen pelastusalan keskusjärjestö SPECin tilastojen mukaan niin jopa 66% asukkaista ei tunne näitä valmiita pelastussuunnitelmia. Näkyykö tämä teidän toiminnassanne? No, tämä kuvastaa oikein hyvin niin kuin vallitsevaa tilannetta pelastussuunnitelmien viestinnän ja tiedottamisen osalta. Esimerkiksi viime vuonna tilastojen mukaan 23% kiinteistöstä ei ollut tiedottanut pelastussuunnitelmasta asukkaille tai osakkaille. Pelastussuunnitelma oli siis mahdollisesti jäänyt kenties hallituksen tietoon tai mahdollisesti oli toimitettu viranomaiselle, mutta se tärkein oli unohtunut. Mikä olisi hyvä tapa viestiä pelastussuunnitelma asukkaille? Ensimmäiseksi tietysti saattaa se pelastussuunnitelma kaikkien asukkaiden saataville, toimittaa se esimerkiksi paperimuodossa asukkaille. Lisäksi tietysti on olemassa sähköisiä palveluja, esimerkiksi Safetumilla on tämä oma pelastusvalvoja verkkopalvelu, minkä avulla se pelastussuunnitelman tiedottaminen ja jakaminen asukkaille on helppoa. Mutta lisäksi tietysti sitten koulutuksen järjestäminen on hyvä keino. Esimerkiksi kerran vuodessa järjestää asukkaalle turvalliskävely tai vastaava, jossa käsitellään sitten kiinteistön pelastussuunnitelmaa.